Joskus elämässä sä kävelet kohti tuntematonta. Jotain sellaista, minkä sä ehkä näet väläykseltä ja ymmärrät sitä vasta vähän. Tunnet, kun joku kutsuu sua, joku puhuu sulle. Koetat katsees kohti taivaita, usko tunnelmiin. Mut et vaan näe vielä, että missä, mitä. Sulla on epävarma olo, ihan kun kävelisit pimeän laakson läpi. Mutta yhtäkkiä väläykseltä sä näet valoa taivaalla. Ja edelleenkin hiipii epäily mieleen. Mä en osaa, mä en pysty, kunnes kuuluu ääni. Kuka on antanut ihmiselle suun? Kuka tekee ihmistä mykän tai kuuron, näkevän tai sokean? Eikö juuri minä, Herra? Mene nyt, minä olen sinun kanssasi, kun puhut, ja neuvon sinulle, mitä sinun tulee sanoa. Herra johtaa sun tiesi, askeleesi. Polkusi on edeltä käsin viitoitettu, jalkasi ei astu harhaan. Luota voimaani. Ja me liikutaan, me edetään, kunnes me päästään viimeinkin sinne, minne on tarkoitus. Lappi voittaa! Enää ei olla paikoilla! Enää ei tuijoteta seiniin! Enää ei odoteta, kuka tekee, vaan nyt Herra kutsuu just sua lähtee tekee työtä. Just sua! Olit sä missä tahansa elämän tilanteessa, tai kävit sitä läpi kuinka vaikeita aikoja sun elämässä. Vaikka sä olisit kallion reunalla, just putoamassa, Herra on sun voimasi. Lähde juokseen kohti uusia seikkailuja, kohti uusia haasteita. Ota uskon hyppy ja tee se, mihin sua kutsutaan. Herra on voimasi! Ja näkynä on valloittaa kaupunki kaupungilta. Ignite over and out.